Eli moikka vielä kaikille ja moi ja päästään vielä ihmisiä sään. Tämän päivän aihe oli vaatekauppa ja vaatteet ja aloitetaan keskustelu ihan ensimmäisenä siitä, että katsotaan muutama sana ja jutellaan, mitä ne tarkoittaa. No, koko. Mitä tarkoittaa sana koko? Sain. Kyllä. Koko is sai size. Joo. Eli vaate voi olla iso, pieni tai sopivan kokoinen. Hyvä. No entä väri? Koloristi mustaa Kyllä. valkoinen. Kyllä, hyvä. Musta, valkoinen. Eli musta. Hyvä. Mikä ero sanoilla väri ja värikäs? Joo, värikolo ja värikäs, colorful, kirjavaa. Kyllä, hyvä. Todella Joo, hyvä. pikalat uksi. Kyllä. Sininen. Laitetaan näin. Ja värikäs. Värikäs. Colorful. Monta väriä. Hyvä. Monta väriä. No, mitä on materiaali? Esimerkiksi silki, villi. Kyllä, hyvä. Silkki. Eli Sama. kyllä, eli mistä vaate on tehty? Material. Mistä vaate on tehty? Esimerkiksi silkki, Kanta. villa, Villa, joo. Kulta kumi. myös Oi, materiaali. joo, kyllä. Eli on monta materiaalia. No, mitä tarkoittaa tyyli? Style. Kyllä, eli miten joku pukeutuu? Tietty tapa pukeutua. Hyvä. Oi. Style. Tapa pukeutua. Hyvä. No. Tuo Onko näkyy tyyli nyt. muotia sama? Muoti, tyyli, how would you say it? Tyyli on osa muotia. Fashion and style. Style is part of fashion. Okay. Joo. Tämä näkyy vähän huonosti. Kokeillaan toista väriä. Ei näy paremmin. Noin. No, mitä tarkoittaa merkki? Se on esimerkiksi firma, Kyllä. jossa vaatteet on tehnyt. Kyllä. Firma, missä vaatteet on tehty. Hyvä. Eli voidaan sanoa brändi. Hyvä. Eli mitä merkkejä esimerkiksi on? Adidas, Puma Kyllä. ja niin edelleen. Hyvä. Brindis. Eli esim. Adidas, Puma, Onko Nike, Chanel? Coco Chanel, kyllä, sekin on merkki, hyvä.
No jes, hyvä. Nämä sanat on tuttuja, niin seuraavaksi keskustellaan vähän, mitä meillä on päällä. Mulla on kysy. Joo, kysy vain. Onko tuli tai tuppi on sama sana? Odota hetki. Tyyli. Tai tuppi. Tutti, näinkö? Tuppi. 2P. Toppi. Tyyppi, joo. Tyyppi, näin. Joo. Jo. Tyyppi, ne ei ole sama asia. Tyyppi on, se voi olla esimerkiksi, no hetkonen, tyyppi. Minkä tyyppinen, minkä tyylinen? Kyllä, eli jossakin tapauksessa ne voi olla sama asia. Minkä tyylinen, minkä tyyppinen? What kind of? Esimerkiksi, mutta yleensä tyyppi tarkoittaa henkilöä, joku tyyppi. Eli katsotaanpas. Tyyppi. Merkitys. Odota hetki. Minkä tyylinen, minkä tyyppinen, niin nämä tarkoittaa yhdessä, että what type. Tai what kind. Mutta tyyppi voi olla myös tyyppi, epämääräinen henkilö. Eli suspicious or epämääräinen. Non-specific, joo, suspicious, or non-specific, dude, or person, eli joku tyyppi tuolla, some guy there. Eli yleensä tyyppi tarkoittaa eri asiaa. Tyyli, style, tyyppi, some dude over there. No joo, se on vähän vaikea, koska sillä on kaksi merkitystä. Riippuu kontekstista, mutta yleensä tyyppi on eri asia. No, meillä on täällä tämmöinen esimerkki. Ja voisiko Kamran lukea tämän? Joo, moi, mä olen Minna. Se kaikki, lukea kaikki. Joo, lue kaikki, kyllä. Kyllä. Moi, mä olen Minna ja mulla on valkoinen pipsimekko ja raidallinen takki päällä. Mulla on kasti kädessä. Ja mustat kengät jalassa. Entä sulla? Kengät. Hyvä. Kengät, kyllä. Mitä tarkoittaa pitsi? Mitä on pitsi? Tietääkö joku pitsi? Minusta on pitkä meko. Ei. Pitsi on kankaan tyyli. Kyllä, pitkä mekko. Hänellä on pitkä mekko päällä, mutta pitsi, se on tuollaista, siinä on kuviota yleensä käsin tehty. Eli, no voidaan katsoa. Englanniksi lace. Ah, se on materiaali. Esimerkiksi. Kyllä, tässä. Päät. Materiaali. Kyllä. Kiitos. Pitsi on tämän näköistä. Eli yleensä käsin tehtyä. Koristelua. Eli kirjoitetaan tänne, oi, leis, käsin tehty koristelu.
kankaassa. Kyllä. Eli hänellä on pitsimekko. Lace dress. No, raidallinen. Minkälainen on raidallinen? Raidallinen. Se on neljä. Neljä. Esimerkiksi 4 metriä. Raidallinen zebra. Kyllä, zebra on raidallinen. Hyvä. Eli raita on viivakuvio. Kuvio kankaassa. Eli viivat. Esimerkiksi zebra. Eli raitaa voi olla raidallinen. Raidallinen. Raitaa voi olla näin päin ja voi olla pystysuunnassa. Vaakasuunnassa. Tässä on vaakasuunnassa. Vaakasuunnassa, eli näin. Näin on vaakasuunnassa ja pystysuunnassa raidat on näin. Pysty, vaaka. Eli hänellä on raidallinen takki ja kassi. Kassi on sama kuin laukku. Eli se on hand bag. No, voisiko Kamran kertoa nyt, Minna kysyi sulla, entä sulla? Eli voiko Kamran kertoa, mitä sulla on tällä hetkellä päällä? Minä päällä jo sitten raidallinen paita. Kyllä. Ja sitten harmainen housut. Harmaat housut, kyllä. Harmaat housut. Ja sitten minä päällen takkia. Minulla on päällä takki. Kyllä. Hyvä. Takki. Ja onko sinulla kengät? Olen. Ei ole kengät. Minä olen huoneessa. Paljon jaloin tai sukilla. Kyllä. Joo, kyllä. Sukilla, jo. Joo. Minulla on päällä takki ja jaloissa sukat. Kyllä. Hyvä. Kiitos. No, katsotaan sitten seuraava. Janette kertoo, ja voisiko tämän lukea vaikka Tatjana. Okei. Moi, mä olen Janette, mulla on valkoinen villapaita päällä, mulla on silmälasit päässä. Entä sulla? Minulla on silmälasit päässä myös. Minulla on musta puku ja jalossa on valkoiset sukat. Kyllä, kiitos. Valkoiset sukat. Onko kaikille tuttu sana villapaita? Villapaita. Se on sama pusero, villapusero esimerkiksi, jo? Kyllä, kyllä. Sama. Eli voidaan myös englanniksi sanoa pullover. Kyllä. Ja silmälasit, niin minulla on myös silmälasit. Hyvä, kiitos. No, otetaan seuraava. Täällä voisiko tämän lukea Aleksei? Se varmaan minä. Mulla on kolikousut, verkkarit jalassa ja villapaita päällä. Mulla on villasukat jalassa
Entä sulla? Joo. Mulla on sininen pussero päällä. Myös karmat housut ja paljat jalat. Hyvä. Paljaat jalat, ei ole sukkia jalassa. Ei ole. Onko kollegehousut ja verkkarit tuttu sana? Kollegehousut, verkkarit. Tämä on urheilutyyppinen housut. Kyllä, joo. Eli englanniksi sweatpants. Kollegehousut on vähän ehkä paksummat. Verkkarit on vähän ohuemmat, mutta kyllä urheiluhousut. Hyvä. Ja villapaita on tuttu. Se oli pullover. Villasukat. Tässä näkyy villasukat. Eli villasukat. Wool socks. Kyllä. Woolen socks. Hyvä. Kyllä. Yes. No katsotaan vielä, mitä täällä on. Voisiko tämän lukea? Rila. Joo. Mulla on parkut jalassa ja villapaita päällä. Mulla on villasukut jalassa ja kanjaka kädessä. Entä sulla? Kyllä. Minulla on mustat farkut ja mustat tiipaita päällä. Kyllä, hyvä, kiitos. Mulla on mustat farkut. Myös minulla on sininen sukat. Sukat kyllä. Päällä. Minulla on myös siniset sukat jalassa. Hyvä. Täällä on revityt farkut. Revityt farkut. Niin tältä näyttää revityt. Eli voidaan sanoa myös revityt farkut. Farkut, joissa on reijät polvien kohdalla. Eli revitty tarkoittaa ripped. Ripped pants, revityt farkut. Villapaita, villasukat ja kännykkä, eli puhelin. Hyvä. Katsotaan vielä, onko täällä. Okei, ei ole. Eli seuraavaksi keskustellaan, mitä puetaan päälle, kun mennään tiettyyn paikkaan. Eli tässä on esimerkki lause. Mä puen päälle housut ja hupparin, kun mä menen kävelylle. Kävelylle, eli for a walk. No, katsotaan, mitä me puetaan päälle. Mitä sulla on päällä, kun menet ostoksille? Mitä laitetaan päälle, kun mennään ostoksille, kauppaan? Minä ostan hylly. Mitä vaatteita laitat päälle? What type of clothes do you put on when you go shopping? Kyllä, kun mä menen ostoksille, mulla on päällä furkut ja tiipaita. Tavallisesti furkut ja tiipaita. Kyllä. Teepaita. Mulla on... Ja kangut. Kyllä, hyvä. Tavallisesti päällä farkut, teepaita ja kengät. Hyvä. No,
Mitä sulla on päällä, kun menet töihin? Esimerkiksi nuorena, kun minä olen toisessa koulussa, minä puin päälle aina puvun. Esimerkiksi pitkä hame, silkki kaulapaita ja villatakki. Kyllä, hyvä. Eli esimerkiksi pitkä Pitkä. hame, silkkipaita ja Joo. takki. Joo, Kyllä, kiitos. kyllä. Hyvä. Onko muita esimerkkejä? Haluaako vielä joku kertoa? No, otetaan seuraava. Mitä sulla on päällä, kun menet juhliin? Juhla. Joo. Pitkä vaate. Juhlasta sopii. Mulla Juhlissa on sopii päällä. pitkä vaatet. Kyllä. Jos Hyvä. mä menen juhliin, minä puin kirkasnekko. Minä puen kirkkaan mekon. Kyllä. Hyvä. No, entäs kun mennään lentokoneeseen? Mitä sulla on päällä, kun menet lentokoneeseen? Lentokone. Minusta tarvii pukeutua kätevä vaate. Kätevä. Kyllä. Joo. Esimerkiksi housut ja farkut, tipaita, lenkkarit. Kyllä. Voidaanko sanoa, että myös mukaviin vaatteisiin? Joo, mukavaa. Joo. Kyllä, mukaviin vaatteisiin. Ja laskuvarjo. Ja laskuvarjo. Kyllä. Marja, pukeutuu plus mihin? Es mihin aina? Pukeutuu plus es mihin? Joo. Käteviin, mukaviin. Joo. Kyllä, joo. Aina iin, käteviin, mukaviin vaatteisiin. Kyllä, mihin. Hyvä. Hienosti huomasit. T-paita, farkut, laskuvarjo. Joo, hauskaa. No, mitä sulla on päällä, kun menet rannalle uimaan ja ottamaan aurinkoa? Ottamaan aurinkoa, eli makoilla auringossa ja ruskettua. Ranta uimaan. Kun minä menin rannalle paikalla housut. Jolla on päällä housut, kyllä. Housut ja tepaita. Housut ja teepaita. Aurinkolas. Kyllä. Myös aurinkolasit. Joo. Tai shortsit. Short. Kyllä, shortsit. Oi, Kun... shortsit, juu, juu, shorts. Aurinkoille. Joo, Shorts. shortsit. Vaihdetaan tänne. Parempi. Laitetaan shortsit, eli lyhyet housut. Joo. Myös uimapuku. Kyllä, Joo, uimapuku. Se on se tärkeä. tosi joo. Kyllä, eli kun voidaan sanoa, kun menen rannalle, minulla on päällä uimapuku. Kyllä. Ja jos mies, niin voi sanoa myös uimahousut, uimashortsit. Minulla on päällä lippi. Lippis, kyllä. Lippis ja hattu. Kyllä. Minulla on
päällä lippis, lippalakki. Onko tuttu sana? Joo, tuttu. Kyllä, cap tai hattu. Hyvä. No. Sandali. Anteeksi? Sandali. Ah, sandaalit. Kyllä. Ja jaloissa minulla on sandaalit. Kyllä. Kesäsandaalit, joo. Kyllä. No, saunaan. Siellä voi olla varmaan aika samanlaiset vaatteet. No, entä kuntosalille? Kuntosalille. Mitä sulla on päällä, kun menet kuntosalille? Kun minä menen kuntosalille, minulla päälle paitsi ja sitten shortti Kyllä. jalloissa länkkäri. Kyllä. Mulla on päällä T-paita, shortsit ja lenkkarit, kyllä. Urheiluvaatteet erilainen ja Kyllä. kauppa erilainen. Mikä Kyllä. sen nimi? Kuntosali, gym. Kyllä, ne on eri paikkoja. Erilaiset vaatteet, kyllä. Mulla on urheiluvaatteet päällä, kyllä. Eli kuntosali, niin voidaan katsoa. Kuntosali. No on monta kuntosalia, mutta siirretään esimerkiksi näin. Eli voi olla toppia, leggingsit ja lenkkarit esimerkiksi. Tai voi olla myös shortsit. No, seuraava. Entäs mitä sulla on päällä, kun menet metsään? Metsä. Nahka kenkiä. Kyllä. Ja saappaat tärkeä metsällä. Kyllä. Kyllä, mulla on päällä nahkakengät tai saappaat. Ne ovat tärkeät. Tai kyllä, eli on nahkakengät tai saappaat. Mitä muuta pitää olla metsässä päällä? Lippis tärkeää. Kyllä. Päässä minulla on lippis tai pipo. Kyllä. Ja sitten metsässä on hyvin tärkeää, että on pitkähihaiset vaatteet. Eli ei ole T-paita, vaan pitkä paita. Ettei... Housu tärkeää. Kyllä. Kyllä. Metsässä on tärkeää olla pitkä hihaiset ja pitkä hiha paidassa ja lahkeet housussa. Eli pitkälahkeiset vaatteet, ettei ötökät pääse puremaan. Kyllä. Eli pitkähihainen on paita, pitkälahkeinen on housut, eli ei shortsit. Ja no, ehkä tämä riittää. No, täytyy ottaa mukana saden takki. Kyllä. Metsään täytyy myös ottaa mukaan sadetakki. Kyllä. Hyvä. Ja eväitä. Joo. Se on tärkeää myös. Joo, joo.
Mukana on hyvä olla myös eväitä. Hyvä, kiitos. No, mennään eteenpäin. Nyt meillä on dialogi vaatekaupassa. Ostat vaatteen esimerkiksi uuden takin. Ja nyt sinun täytyy kysyä myyjältä pesuohjeet. Mitä tarkoittaa pesuohje tai hoitoohje? Pesu. Washing instruction. Kyllä. Washing instructions. Ja hoitoohje. Clean instruction. Kyllä, hoitoohje. Eli ohje. Caring instructions. Eli miten sitä vaatetta voi pestä, ettei se mene pilalle? Hyvä. Eli myyjältä täytyy kysyä pesuohje tai hoitoohje ja voi vielä kysyä esimerkiksi takin kokoa, väriä tai mallia. Kuka haluaisi kysyä? Voiko esimerkiksi Diana kysyä myyjältä? Minä haluan. No kysy, kyllä. Onko sulla saatavilla takia? Onko sulla 100-prosenttista villatakkia? Kyllä. Ja vähän isompi kokoa. Vähän isompaa kokoa, kyllä. Ja voitko selittää vähän, miten pesu hoitaa tätä Kyllä. takia? Kyllä. Voitko kertoa mulle, miten tätä takkia pestään? Hyvä. Kiitos. No, nyt kyllä uusi takki. Kokeillaan vielä esimerkiksi uusi juhlamekko. Haluaako joku kysyä myyjältä uutta juhlamekkoa? Minä kysyn. Kyllä. Hei, voisitko auttaa? Minun täytyy juhlaa mekko. Kyllä, minun täytyy ostaa juhlamekon. Hyvä. Minkä värisen mekon? Ain keltainen. Kyllä, haluaisin keltaisen mekon. Hyvä. Ja miten kysytään, miten sitä pestään tai hoidetaan? Kuka suosittelee tämän vaatteen? Kyllä, eli miten tätä vaatetta suositellaan hoitaa. Kyllä, eli suositellaan. Hyvä. No, kokeillaan seuraavaa. Mitä puhut vaatekaupassa? Et löydä sopivaa kokoa, kysyt myyjältä. Mitä sanotaan myyjälle? Hei, anteeksi. Mä en löytänyt minun sopivaa kokoa. Voisitko auttaa? Kyllä. Voisitko auttaa? Hyvä. Tosi kohteliaasti kysyt.
Jes, no kokeillaan vielä seuraavaa. Et löydä kivaa väriä. Et tykkää jostain väristä, haluat toisen värisen. Mitä kysyt, mitä sanot myyjälle? Hei, anteeksi, voisitko, tarvitse apua? Minä tarvitsen apua. Kyllä. Voisitko sinulla on punainen väri sen Kyllä. takia? Kyllä. Esimerkiksi onko tätä punaisena värin? Kyllä. Hyvä. Voisi sanoa, en tykkää tästä väristä. Hyvä. No mennään sitten seuraavaan. Kaupassa on 70% alennuksia, mutta vaatteessa ei ole hintalappua. Eli alennus, se on discount. Eli ja hintalappu on price tag, eli paperi, missä näkyy, kuinka paljon vaate maksaa. Eli nyt me tiedetään, että kaupassa on alennukset, mutta me ei tiedetä, kuinka paljon se vaate maksaa. Eli mitä sanotaan myyjälle, mitä kysytään myyjältä? Anteeksi, minä näin ilmoitussa, täällä on alennuksessa, mutta täällä minä en nähnyt, kuinka paljon. Voitko auttaa minua? Kyllä, tosi hyvä. Eli minä näin ilmoituksen, että täällä on alennuksia, mutta täällä, miten sanoit? Mutta täällä. Mutta täällä minä en nähnyt hintalappuja, kuinka prosenttia alennus. Kyllä. Kuinka monta prosenttia alennus on? Hyvä. Ja paljonko, esimerkiksi paljonko tämä vaate maksaa. Kyllä, hyvä. Katsotaan sitten seuraava. Mitä puhut vaatekaupassa? Haluat silkkiä, puuvillaa tai nailonia, eli tai joku muu. Eli haluat tietyn materiaalin. Silkki, silk, puuvilla, cotton, nailoni, nailon. Tai joku muu, esimerkiksi villa, nahka. Saat itse valita, mutta mitä sanot myyjälle, kun haluat tietyn materiaalin vaatteissa? Ei, anteeksi. Onko tässä kaupassa silkkiä, buseroa Kyllä. tai silkkiä vaatteet? Silkkipuseroa tai silkkivaatteita. Kyllä, hyvä. Mitä kaikkia materiaaleja tiedätte? Eli on silkki, puuvilla, Nahka. Nahka, Villa. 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 Kengas. Kangas, kyllä, mutta kangas on materiaalia, eli voi olla kangas, silkkikangas, puuvillakangas. Kyllä. No tässä on ehkä yleisimmät. Most common. Kyllä, hyvä.
Eli no, kokeillaan mennä seuraavaan. Olet allerginen synteettisille kuiduille ja haluat olla varma, että sinun paita on luonnonmateriaalia. Synteettinen kuitu. Kuitu. Onko tuttu sana? Synthetic fiber. Synthetic fiber, eli voidaan katsoa synteettinen kuitu. Esimerkiksi. Mun mielestä. Joo. Eli esimerkiksi synteettisiä kuituja on polyesteri, polyamidi, akryyli, elastaani. Näitä on aika paljon esimerkiksi urheiluvaatteissa, elastaania varsinkin ja polyesteriä. Eli nyt meillä on allergia esimerkiksi polyesterille. Allergia polyesterille. Ja nyt meidän täytyy kysyä myyjältä, että onko paita luonnonmateriaalia? Luonnonmateriaali on natural material, eli esimerkiksi puuvilla. Cotton. Kyllä, katson. Esimerkiksi puuvilla on luonnonmateriaalia. Niin nyt meidän täytyy kysyä, että onko paidassa jotain, mikä aiheuttaa allergiaa. Miten kysytään? Esimerkiksi minä olen allerginen synteettisille paidalle. Voitko auttaa valitsemaan puuvillapaita? Kyllä. Voitko auttaa valitsemaan puuvillapaidan? Kyllä, todella hyvä. Näin helposti voi kysyä. Hyvä. No, mennään vielä seuraavaan. Haluat sovittaa vaatetta. Et tiedä, missä sovituskoppi on. Miten kysytään? Sovituskoppi on pieni tila, missä voi kokeilla vaatetta. Eli changing room tai fitting room. Niin nyt sinä haluat kokeilla tai sovittaa vaatetta. Et tiedä, missä sovituskoppi on. Mitä kysyt myyjältä? Hei, onko teillä sovituskoppi? Kyllä, onko teillä sovituskoppeja? Hei, voisitko kuinka monta vaatea minä voin ottaa mukaan? Kyllä, kuinka monta vaatetta minä voin ottaa mukaan. Kyllä. Mistä voin sovita siitä? Kyllä. Missä voin sovittaa vaatteet? Hyvä. Eli Suomessa mä en ole huomannut sitä, että saisi ottaa tietyn määrän vaatteita sovituskoppiin. Mutta esimerkiksi kun oli matkalla Espanjassa, niin siellä sai ottaa aina vain 3 tai 5 vaatetta mukaan sovituskoppiin. Onko teillä käynyt myös niin, että on saanut ottaa vain tietyn määrän verran mukaan vaatteita sovituskoppiin? Joo, minä olin Irlannissa. Kyllä,
Eli Englannissa, mitä Katja oli sanomassa? Venäjällä ja myös Espanjassa. Kyllä. Minä voin ottaa mukaan vain 5 tai 6. Joo. Mulle se tuli ihan yllätyksenä, kun on tottunut, että voi ottaa niin monta vaatetta kuin haluaa, niin mulla oli iso kasa vaatteita ja sitten myyjä ei puhunut englantia, niin hän oli, että no no, ei saa ottaa. Ja luulin, että en saa ollenkaan mennä sovittamaan vaatteita, mutta hän tarkoittikin, että pitää ottaa vähemmän vaatteita mukaan. No, katsotaan seuraava. Olet kassalla ja haluat käyttää lahjakortin. Lahjakortti on gift card, eli lahjakortilla on rahaa. Ja haluat nyt käyttää lahjakortin tai maksaa lahjakortilla ostoksen. Mitä sanot kassalla? Hei, minulla on lahjakortti ja minä voin maksaa sen kanssa. Kyllä, tosi tai hyvä. Voisinko maksaa sen kanssa? Kyllä, voisin maksaa ostokseni lahjakortilla. Saanko maksaa sillä? Tosi hyvä, yes. Joo, ja jos ei ole lahjakortissa esimerkiksi tarpeeksi rahaa, niin voinko maksaa loput omalla kortilla, jos ei ole lahjakortissa tarpeeksi rahaa? Esimerkiksi jos ostos maksaa 50 euroa ja sinulla on vain 20 euroa lahjakortissa, niin maksat osan lahjakortilla ja osan omalla kortilla. Se on tosi mukava. Kyllä, on halvempaa shoppailla lahjakortilla. Vähemmän omaa rahaa. Kyllä. Ja yleensä lahjakorttia ei tarvitse käyttää kerralla. Eli yleensä lahjakorttia ei tarvitse käyttää kerralla, sillä voi maksaa monta kertaa, jos on rahaa kortissa. Mutta joskus joillakin firmoilla lukee, eli täytyy aina varmistaa etukäteen, joskus lukee, että kortti täytyy käyttää kerralla. Eli jos lahjakortissa on 50 euroa, niin täytyy käyttää yhdellä kerralla se 50 euroa. Mutta yleensä voi maksaa esimerkiksi, jos ostaa vaikka 10 euron paidan, niin voi maksaa lahjakortilla ja ensi kerralla sinulla on sitten 40 euroa käytettävissä. Eli yleensä saa käyttää niin kauan, kunnes raha loppuu. No, ostit eilen T-paidan, mutta kotona huomasit, että se on liian iso. Tule takaisin kauppaan ja haluat vaihtaa paidan. Mitä sanotaan? Hei, anteeksi. Minulla ei sopi tämä vaate, että minä haluan vaihtaa. Kyllä, minulle ei sopinut tämä vaate. Haluaisin vaihtaa sen. Kyllä. Voidaan myös kysyä, onnistuuko se. Minulla on kuitti tallessa. Mikä on kuitti? Kuitti. Kyllä. Kyllä, receipt. Check. Ja ticket, kyllä. Eli paperi, missä lukee, mitä ostit. Ticket. Kyllä, kuitti.
Eli Suomessa tavaran, jos ostat kaupasta jotain, niin saa palauttaa kauppaan, jos on kuitti tallessa. Ja yleensä on 14 päivää. 14 päivää palautusoikeutta. Eli 14 päivää aikaa palauttaa vaate. Eli jos et tykkääkään ja Aikana. kyllä 14 days to return the item or clothes. Eli jos palautat vaatteen, niin se pitää olla uusi. Siinä ei saa olla reikiä tai tahroja. Mutta jos on kuitti, niin sen voin palauttaa. Hyvä. No, mennäänpäs eteenpäin. No, jutellaan yhdessä. Eli mikä on sun, otetaan tää B, eli mikä on sun suosikkibrändi? Mikä on sun suosikki tai lempi brändi, merkki? What is your favorite brand? Minun suosikkibrändi on Uniqlo, koska vaatteet ovat tosi laadukas ja minä voin käyttää niitä pitkä aikaa. Kyllä, ja minä voin käyttää niitä pitkän aikaa. Mulla on Uniqlon laukku. Olen tykännyt siitä, kyllä. No, Kuinka monta vuotta? se on uusi, vasta Oh. ostanut. Katsoin sitä pitkään ja kuulin paljon kehuja, niin päätin ostaa. En ole vielä käyttänyt sitä paljon, mutta varmasti monta vuotta tulee olemaan käytössä. No, Varmaan aika kallis laukku. Uniqlo, haluaako Katja kertoa, onko kallis kauppa? Ei, se oli kallis kauppa. Keskimääräinen. Kyllä, Uniqlo ei ole kallis kauppa. Se on keskihintainen. Kyllä, se on Kiitos. aika halpa siihen verrattuna, että tulee todella hyvälaatuisia vaatteita. Minulla on takki, Uniqlon takki, joka on 5 vuotta vanha. Oho, se on jo Joo, kestänyt näin tyhjä pitkään. valta. Kyllä. Eli hyvää laatua. No, onko muilla suosikkibrändiä? Esimerkiksi minulla ei ole suosikkibrändiä. Minä pidän käytän oleellisista ja luonnollisista vaateista. Ja suosikkibrändi minulla ei ole tärkeä asia. Kyllä, eli brändi ei ole minulle tärkeä asia. Kyllä, eli kunhan vaate on vain hyvä, niin se riittää. Joo, Hyvä. kiitos. Kyllä. No entäs muut? Onko muilla? Minun suosikkibrändi on Puma. Se on aina tyylikkäitä tavaroita. Pumalla on aina tyylikkäitä
tavaroita. Kyllä, ja se taitaa olla vähän halvempi kuin Adidas ja tai Nike, eikö olekin? Joo, voisi olla. Mutta ehkä hinta taas on sama. Okei, kyllä. Eli meidän hintataso on aika sama Niken ja Adidaksen kanssa. Kyllä. No onko vielä joku, joka haluaa kertoa suosikkibrändistään? Minun suosikkibrändi on Elsi Volkiliki. Okei, mä en osaa kirjoittaa sitä. LLC näin. Volkiliki. Mutta se on kallis. Okei, joo. Voitko kirjoittaa chattiin brändin nimen, niin voin kirjoittaa sen Oh. tänne. Mutta se on kallis brändi. Niillä kirjoitetaan sitten oikein. Aa, el joo joo. Anteeksi. Näin. Elsi Vaikiki. Kyllä. Turkkilainen. Onko turkkilainen brändi? Juu. Eli tuttu sinullekin. Eli se on turkkilainen brändi. En ole itse ikinä kuullut. Täytyy tutkia. Katson tämän tunnin jälkeen, mitä heillä on. No, mulla on aika monta lempibrändiä. Mulla on aika monta lempibrändiä, mutta minulle tärkeintä on, että vaate on mukava päällä. Ja esimerkiksi mun lempi kenkä brändi on Skechers, koska heillä on todella mukavia lenkkikenkiä. Onko kukaan kuullut Skechers-brändistä? Kyllä. Joo, kyllä. Onko teillä ollut Skechersin kenkiä? Joo. Oletko tykännyt? Joo, se oli mukavaa. Kyllä. Heillä on todella mukavat kengän pohjat, todella pehmeät kengät. No, otetaan vielä nopeasti ennen tunnin loppua tällainen keskusteluaihe. Onko parempi ostaa vaate kaupasta vai tehdä itse? Mitä mieltä olet? Minä en osaa tehdä vaatteita. Sitten kyllä minä aina ostan Kyllä. sen. Kyllä. Mitä muut on mieltä? Minä teen vain villasukat itse. Minä teen vain villasukat itse. Muut asiat ostan kaupasta. Kyllä. Mä oon myös sitä mieltä, että joskus vaatteiden tekeminen itse jos tai joskus vaatteiden tekeminen on tosi kallista. Välillä on halvempaa ostaa kaupasta, koska kankaat ainakin Suomessa on todella kalliita ja
jos kaupasta saa samanlaisen, niin ehkä ostan kaupasta. Mutta jos haluaa tietyn tyylisen ja kaupassa ei ole myynnissä, niin sitten teen itse tai pyydän äitiä tekemään. Mun äiti osaa tehdä paljon erilaisia vaatteita. No mutta kello on 5. Kiitos paljon, että osallistuitte. Oli kiva jutella teidän kanssa ja ensi viikolla sunnuntaina uudestaan. Moi moi. Kiitos. Nähdään. Moikka. Nähdään. Kiitos. Moikka. Moikka.